Mä ajattelin tässä purkaa ajatukset sanoiksi ja kertoa tästä tilanteesta. Ei tää oo kellekään ollut helppoa. Tää on vaan niinku terapiaa mulle. Mä miettinyt on tässä niin paljon kaikkea. Tää on mulle ollut enemmän kuin vaikeaa. Niin paljon kerralla ja niin monta mielentilaa, jotka vaihtelee aina takas rakkaudesta vihaan. Rakastan sua ja vihaan itseeni. On tullut tehty virheitä niin paljon itsekin, kun vaan voisin palata ajassa takas. Aina kun jätti kertomatta, sanoisin oot rakas. Niin paljon tuskaa ja niin paljon kyneleitä tässä on mä vuodattanut, kun on miettinyt meitä. Kipu sattuttaa, mutta odottaminen tappaa. Jos menetän sut, nyt ei ole enää sitä jatkaa. On sanonut, niin mä oon valmis tekemään ihan mitä vaan meidän eteen, mutta tää on seuraa sydäntä. Ei mikään enää tunnu miltään, kaikki vaan masentaa, kun kävelen jälleen läpi tämän elämäni renkaan. Katson peilikuvaa, niin näen surulliset silmät, tyhjän katseeni sekä kyyneleet, jotka kiiltää. Ihan kun aikaa junnais paikoillaan, eikä se liiku. Ei elämäni kehto enää koskaan kiiku. Ei elämässä sun jälkeesi ole tarkoitusta. Sen takia tää aika tuottaa mulle pelkkää tuska. Mä mitä vaan teen meidän kummankin eteen, jotta kaikki vielä joskus hyvin tulisi menee. Jos vaan vielä haluat antaa mulle kaikesta anteen, kyvelet kuivuisi pois eikä muuttuisi rankka sateen. Mä ymmärrän sua kultaa nytten kaikessa paremmin, sen takia en osaa sanoa muuta kuin vaan anteeksi. Mulla on sua niin ikävä, ettei sanat pysty kertoa. En vaan haluis liittyä enää takas SS-kerhoon. Aina, että mä rakastan sua. Mä en tiedä, että onko väliä mun mielipiteellä. Se takia sit katsominen tekeekin niin kipeä. Haluaisin vaan paeta, mut en halua olla pelkuri, vaan olla yhdessä taas niinku Kaunotar ja Kulkuri. En ikimaailmassa halua sua rakas menettää. Tää aika on niin vaikeeta, mut se on ohi menevää. Sun kaunis hymys sekä naurus kaikuu mun mielessä. Voi kumpa rakas olisit mun vieressä, mutta hei, ei vielä peliä lopullisesti menetetty. Tähänkin asti ollaan yhdessä eletty. Mä lupasin sulle, että pidän ikuisesti kiinni. Ja sen mä aion tehdä, enkä päästä susta irti. Niin paljon muistoja ja se taaskin itken. Tiedän, että kun mä itken enkä litskin. Ilman ystäviä en enää eläis varmaan lainkaan. Mä kiitän teitä, että vielä jaksan matkaa taittaa.